Keskikoulu päättyi, ymmärsin minä sen. Uravalintaa paljon suunnitella tarvii, ei autoja niin mielenkiintoisia ajamaan. Keltainen kupu katolla vaan, kurssi loppui keväällä niin töitä hakemaan. Nahkarotsi kaupasta ja työkkäri mars. Isäntiä mielenkiintoisia löytyy paljon, palkkaa 35% maksetaan. Tuopa apinaksi yötä ajamaan. Humalaisia puskaamaan, niin mielenkiinnosta ei voi valittaa, koska taksin kuljettajaa tarvitaan. Ensimmäinen työpäivä alkoi kiltisti, Jakomäen tolpalta mummo kaivariin. Keskustassa autoja oli riittämiin, suunnaksi Mersu otti Itä-Helsinkiin. Juoppojen kuskailuksi päivä menikin, ja hajuautossa olikin sen mukainen. Isäntä tallilla oli vastassa, höyryn makkara tukevasti kädessä. Hei! Tuopa apinaksi yötä ajamaan. Humalaisia puskaamaan, niin mielenkiinnosta ei voi valittaa, koska taksin kuljettajaa tarvitaan. Tuopa apinaksi yötä ajamaan. Humalaisia kuskaamaan, niin mielenkiinnosta ei voi valittaa, koska taksin kuljettajaa